Venäjä on aktivoitunut kuumottavan lähellä Suomen rannikkoa sijaitsevalla Suursaarella. Suursaari on nimensä mukaisesti saari Suomenlahdella noin 40 kilometriä Kotkasta etelään. Ja itse asiassa vielä vajaat 100 vuotta sitten Suursaari kuului Suomelle ja oli turistikohde. Suursaareen on venäläismedioiden mukaan rakennettu uusi sotilashelikopterikenttä ja tässä näkyy myös sinne saarelle kohonnut tutka-asema. Tuolla alueella on ollut myös aiempaa enemmän laskuvarjo- ja erikoisjoukkojen harjoituksia, minkä lisäksi Ylen selvityksen mukaan nimenomaan Suursaaresta häirittiin Suomen lentoliikennettä viime vuoden maaliskuussa. Ulkopoliittisen instituutin johtava tutkija Charlie Salonius-Pasternak ei toistaiseksi ole huolissaan Venäjän puuhastelusta Suursaarella. Tutkijan mukaan Venäjä näyttää valmistautuvan nyt vähän kaikenlaiseen, mutta sen fokus on yhä Ukrainassa. Ja tosiaan Venäjän aktivoitumista siellä Suursaarella on ollut Krimin hyökkäyksestä eli vuodesta 2014 lähtien.